Road to Hope-tiimi on saapunut tänne Albanian Tiranaan ja eilen ajeltiin tänne yhdessä Sorilla Lauri ja Annen kanssa Kosovosta. Ja matkalla oli niin kuin henkeä salpaava kauniit maisemat, vuoristotietä ajeltiin ja pysähdyttiin siinä matkalla vaan moottoritien varten ottamaan valokuvia. Siis tämä on mahtava maa, kun niin voi tehdä. Suomessa ei voi, saa sakot tai jotain muuta sellaista, mutta täällä voi tehdä niin. Ja siinä matkalla me jo pikkuhiljaa niin alettiin miettiä ja tajuntaan laskeutumaan se, että nyt ollaan todella saapumassa pelipaikalle ja ne kaikki asiat, minkä kanssa ollaan tekemisissä, niin alkoi tulla todellisemmaksi, koska jo Kosovon puolella me törmättiin sellaisiin ihmisiin, jotka työskenteli ihmiskaupan uhrien kanssa, jotka kertoi heidän tarinoista ja elämän kohtaloista ja siitä, millaista he elämä on ollut ja mitä työtä heidän kanssa tehdään ja millaista he elämä on nyt. Ja se jotenkin se, niin kun, sitä ei voi ottaa kevyesti sitä niin kun, tuskan ja kärsimyksen suuruutta, mitä niiden ihmisten elämässä on ollut. Ja tänäänkin me on täällä Albaniassa jo haastateltu näitä paikallisia, jotka tekee työtä ihmiskaupan uhrien kanssa ja paikallisissa vankiloissa ja työtä sellaisten ihmisten kanssa, joiden elämässä kärsimys ja niin kuin epäoikeudenmukaisuus on ollut arkipäivää. Eli jos meidän kysymys oli se, että meneekö apu perille, niin se selviää vielä ja hyvältä näyttää tähän asti. Mutta ainakin on selvää se, että avun tarvitsijoita on tosi paljon ja apua tarvitaan täällä. Ja nämä kaverit, ketkä täällä tekee, niin tekee tosi hyvää työtä niin kuin semmoisten ihmisten kanssa, jotka oikeasti tarvii sitä apua. Ja niin kuin me ainakin nostetaan hattua näille tyypeille, jotka tekee suurella sydämellä ja itteensä säästämättä tätä hyvää työtä. Mutta ei tässä, me just tässä kohta lähdetään tapaamaan itse asiassa niitä tyyppejä, kenen se apu, mikä me Suomessa laitettiin Bank for Hopein kautta, niin meni, niin me päästään tapaamaan just niitä tyyppejä, ketä me saatiin olla auttamassa sillä pienellä panoksella. Eli en mä tiedä, mahtavaa. Vähän niin kuin jännittääkin, mutta mahtavaa. Ja pysykää kanavalla ja seuratkaa. Albania Tirana, Road to Hope Team kiittää ja kumartaa ja kuittaa.